näin voit tallentaa itsellesi sinulle jaetut tiedostot Google Drivessa. Olen tällä hetkellä täällä etusivulla ja nämä sulle jaetut tiedostot löytyy täältä valikosta jaettu minulle kohdasta. Voi olla myös englannin kielellä nämä nimet, minulla nämä on tässä suomeksi. Ja tässä ensimmäisenä mulla on mulle jaettuja tiedostoja. Tässä on tämmönen kansio, jonka nimi on logo. Ja mä saan tämän kansion auki, kun mä tuplaklikkaan tätä. Ja täältä nyt, jos mä haluan yksittäisen tiedoston tästä kansiosta ladata itselleni, niin mä voin ihan vaan mennä tähän tiedoston kohdalle ja sen jälkeen painaa tuolta lataa painiketta. Jos sulla on tällainen listanäkymä, jos sulla on tällainen ruudukkonäkymä, niin silloin siitä tiedoston kohdalta painaa 3 pistettä, niin silloin saa valikon auki, niin sieltä voi ladata. Jos sä haluat ladata kaikki tämän yhden kansion tiedostot, sä voit painaa tästä kansion nimestä, mikä tässä on logo, painaan täältä ja painasin lataa, niin silloin se alkaisi lataa nämä kaikki tiedostot täältä itsellesi. Jos sä sit haluat ne sun lataamasi tiedostot sinne driveen, niin silloin menet tänne omaan driveen, täältä paina uusi, ja sen jälkeen, jos sä oot yksittäistiedostoa tuomassa, niin paina lataa tiedostot driveen, tai jos kansiota, niin lataa kansio driveen. Sä voit myös ihan vaan vetää tänne sun resurssien hallinnasta tiedostoja.